Mistä sitten leikataan? Mistä tuloja lisää? Kuka aloittaa? Timo taisi kerätä ensin, eli Timo Heinonen, kokoomus, ole hyvä. No joo, me ollaan kokoomuksessa lähdetty siitä, että on olemassa kaikkiaan 5 erilaista keinoa puuttua tähän kestävyysvajeeseen. Vaikka muut ovat vähän visertäneetkin, että me olisimme eläkeikää korottamassa. Tänään puheenjohtaja Jyrki Katainen ilmoitti, että luonnollisesti kokoomus ei ole korottamassa, vaan jos tällaiseen ratkaisuun päädytään, niin siihen päädytään vain yhteisymmärryksessä työntekijäjärjestöjen ja työnantajien ja valtion hallintoneuvoston kanssa, ja sellaista yhteisymmärrystä ei tällä hetkellä ole, mutta kuitenkin me lähdetään siitä, että työuria pitää pidentää. Ja siinä kun me onnistumme, tällä hetkellä suomalaiset jää eläkkeelle keskiarvona alle 60-vuotiaina, ja sitä pitää pystyä pidentämään hivenen sieltä alkupäästä ja hivenen loppupäästä. Toisena keinona rakenteet, rakenteiden uudistaminen ja sitten talouskasvun ylläpitäminen, ja kuinka hyvin me näissä kolmessa onnistumme, niin ratkaisee puheenjohtaja sitten sen, minkä verran me tarvitsemme veron korotuksia ja minkä verran me tarvitsemme mahdollisia leikkauksia. Ja leikkauksista me ollaan linjattu niin, että niitä ei pidä tehdä missään tapauksessa pienituloisimmille ja heikoimmassa asemassa oleville. Haluanko Timo Sinivuori, kristillisdemokraatit, kommentoida? Äsken aloitinkin purkamaan, että kuinka tästä kestävyysvajeesta nyt sitten päästään eteenpäin, niin kristillisdemokraateilla on tavallaan 3 tavoitetta. Meillä on tietenkin tämä tiukka menokuri, jolla voidaan kattaa noin 1 miljardi euroa, eli kevennetään hallintoa, karsitaan päällekkäisyyksiä, jatketaan kuntarakenteen uudistusta ja perusterveydenhuollon ja vanhustenhuollon tasoa korotetaan. Ja toinen on tämä talouskasvun, työllistymisen ja yrittäjyyden edistäminen, mikä on se kaikista merkittävin osa tässä. Ja sitten on tämä verotuksen kautta, jota kautta saadaan noin 1 miljardi katettua tätä vajetta. Ja tässä nimenomaan pitää muistaa se oikeudenmukaisuus. Eli me halutaan pysäyttää kansakunnan polarisoituminen tuloeroja tasaamalla, ja verotuksen tulee perustua enemmän veronmaksukykyyn. Täytyy muistaa, että tämä kestävyysvaje, kun itse olisin halunnut elää ilman sitä ylimääräistä termiä, mutta kun sinne tultiin, niin sehän on eri asia kuin budjetti, että se on tämmöinen pidemmän aikavälin kestävyystekijä, että miten pärjätään ilman, että julkinen velka nousee kohtuuttoman raskaaksi kantaa tai tulevaisuuden ongelmat tulisi isommiksi. Et budjettivaje meidän sosiaalidemokraattien linjan mukaan pitää hoitaa vaalikauden kuluessa. Sen sijaan tähän pidemmän aikavälin kestävyysongelmiin, niin on ehkä toinen vaalikausi aikaa sopeutua ja hakea lääkkeitä. Molempien osalta avainkysymys on tämä työllisyyden parantaminen ja talouskasvun vauhdittaminen. Meidän mallissa tätä budjettivajetta kurotaan umpeen reilun 1 miljardin veronkiristyksillä maksukyvyn mukaan. Siellä on pääomatulojen veron kiristystä, siellä on tiettyjen kiinteistöverojen kiristystä, joidenkin ympäristöverojen osalta voidaan sitä tehdä, mutta siinä on selvä ei arvonlisäverojen ja energiaverojen kiristyksen, jota tämä hallitus on esittänyt ja tehnyt, ja yleensäkin tästä tasaverokehityksestä irti pääsy on tärkeää. Ja sitten me tarvitaan säästöjä, menoleikkauksia joistakin kohdin ehkä noin 0,5 miljardin edestä. Mutta merkittävä osa valtion menoista voitaisiin jäädyttää 2-3 vuodeksi tämmöiset toimintamenot, palkkoja ja tulonsiirtoja lukuun ottamatta. Ja sitä kautta saataisiin sitä säästöä, tuota budjettivajetta pienennettyä. Kiitos, ja pikkasen lyhyempiä puheenvuoroja, niin pääsee monen äänen, koska teitä on niin paljon täällä. Ole hyvä aina kanssa, Pekonen, Vasemmistoliitto. Kiitos. Mun mielestä leikkauslistoja ei tarvita tämän kestävyysvajen umpeen kuromisessa. Päinvastoin julkisia hyvinvointipalveluita on entisestään kehitettävä. Jos sitten jostain lähdetään leikkaamaan, niin maltillisesti esimerkiksi asehankintamäärärahat on semmoinen, mistä olisin itse valmis leikkaamaan. Paljon. No tässä en mitään suoria lukuja lähde nyt arvioimaan, mutta ne on ne, mitä lähtisin tarkastelemaan ensimmäisenä. Sen lisäksi yritystuet, jotka kohdentuvat huonosti, ja pitää muistaa, että me menetetään mittavasti verotuloja vuosittain harmaaseen talouteen. Sen kitkemiseen on panostettava nyt alkavalla kaudella. Tuosta kysyit tuosta työssä jaksamisesta, miten pidennetään niitä työuria siinä. Sieltä keskivälistä on kiinnitettävä huomiota erityisesti työhyvinvointiin, ja työtä jakamalla saadaan ihmiset jaksamaan paremmin työssä.
Kiitoksia. Ja sitten Risto Autio, keskusta. Joo, kiitos. En tietenkään äskeisessä puheenvuorossa tarkoittanut, etteikö euroilla olisi sinänsä väliä. Mä halusin vaan tuoda esiin, että kestävyysvaje on enemmänkin nyt ilmiö, mistä me puhumme, ja miten se olisi ratkaistavissa. Miten on ratkaistavissa se yhtälö, että meillä väkeä poistuu enemmän työelämästä kuin siinä on tulossa. Tähän liittyy myöskin työperäinen maahanmuuttokeskustelu. Mutta ainakaan Pekonen toi esiin tämän harmaan talouden. Meillä on tämmöisiä rakenteellisia ongelmia yhteiskunnassamme, jotka on pakko pystyä purkamaan. Tämä harmaa talous on yksi valtava vyyhti, joka on kerta kaikkiaan selvitettä. Me tuoreen tutkimuksen mukaan, joka on tässä mulla nenän edessä tämän kokoinen kirja, niin tämä toteaa tämä kirjaselvitys, että me menetetään vuosittain verotuloja 4-7 miljardia. Kiitoksia, palataan siihen pikkasen. 4-7 miljardia. Ja puhutaan sitä kestävyysvaiheesta. Timo Sinivuori tässä on. Haluaisin tuoda tuohon työurien pidentämiseen yhden näkökulman, mikä on osatyökykyisten toiminta työelämässä nykyistä enemmän. Vammaisjärjestöjen jäsenille tehdyn kyselyn perusteella vammaisista henkilöistä noin puolet, eli 30 000 olisi valmiit tekemään osa-aikaista työtä ihan ansiotyön puolella. Ja, niin, ja edelleen ja työkyvyttömyyseläkkeellä olevista sama luku, 30 000 ilmoittaa olevansa halukas työskentelemään jonkun verran. Jos näitä osatyökykyisiä käytettäisiin aktiivisemmin, niin vuosittain eläkkeelle siirtyvien määrä alenisi runsaasti useilla tuhansilla, mikä näkyisi eläkemenojen alenemisena ja verotulojen kasvuna. Kiitos. Annetaan vähän Heimo Peltola, perussuomalaiset. Kiitoksia. Mä lähtisin myöskin asevoimien kuluja noin tekemään vähän harkitummia kotimaan kautta, ja sieltä pikkasen yritettäisiin pudottaa tällaista rahamäärää, mitä käytetään siihen nyt. Ja sotien hakeminen ulkomailta olisi loputtava kokonaan, koska meillä ei ole varaa siihen, että meillä on joukot tuolla kaiken aikaa. Että niistä pienistä asioista voitaisiin lähteä. Ja sitten tämmöiset jääneet tuet, niin ne pitäisi niin kuin esimerkiksi Venäjän taholla, siellä on monta miljoonaa tukia. Ja tämä Kiina, joka on bruttokansantuotteeltaan 10% yli luokkaa, niin sinne maksetaan edelleen tämmöisiä vanhoja tukia 276 miljoonaa. Että näistä tuista mä lähtisin niin kuin pudottamaan näitä hommia, ja kehitysmaista sen verran, että kehitysmaita. Kiitoksia nyt tuista, ja jatketaan eteenpäin, tulee niin pitkä. Timo Heinonen, kokoomus. Joo, kysyit näistä, millä tavalla työuria saadaan pidennettyä, niin ongelma on juuri se, että työssä ei jakseta, pystytä, ei voida olla edes 60-vuotiaiksi. Eli monella tulee vastaan esteet jo ennen, eli silloin meidän pitää kehittää työelämää. Ja aika usein tutkimusten mukaan se lähtee silloin johtajuudesta, eli johtajuutta kehittämällä. Ja kun johtajuus on yrityksessä mallillaan, niin silloin yleensä työntekijätkin voivat hyvin. Meillä on hyviä esimerkkejä Suomessa. Esimerkiksi Abloy teki oman ikämestariohjelmansa, jossa työntekijät ikääntyessään, lähestyessään eläkeikää, niin saivat vapaaehtoisesti mennä tällaiseen kuntotarkastukseen. Ja kun he osallistuivat siihen, niin he saivat muutaman ylimääräisen lomapäivän, ja he itse asiassa saavuttivat sen saman, eli siellä eläkeikä nousi konkreettisesti eteenpäin, ja Hämeenlinnan seudulla esimerkiksi Kultakeskus on käyttänyt vastaavan tyyppisiä toimenpiteitä, ei sama ohjelma. Kiitoksia, ja mennään eteenpäin. Eero Yrjö-Koskinen, Vihreät, ole hyvä. Joo, kiitos puheenjohtaja. Mä olen samaa mieltä siitä, että kestävyysvajetta ei kyllä ratkaista yksinomaan leikkauslistoilla, vaan totta kai täytyy samaan aikaan myöskin ennakoida niitä tulevia menopaineita ja pyrkiä tekemään sellaisia rakenteellisia uudistuksia, jotka sitten helpottaa aikanaan julkisen talouden tilannetta. Mutta jos niitä leikkauksia ja kun niitä joudutaan tekemään, niin Vihreät on listannut muutamia, joista esimerkiksi arvonlisäveron korotus 1% olisi sellainen. Toinen olisi energiaverojen maltillinen korotus, jolla saadaan aikaiseksi myöskin energiatehokkuuden
läpimurto tässä maassa ja myöskin todennäköisesti parannetaan meidän kansainvälistä kilpailukykyä. Mutta sitten näitä ennakoivia toimenpiteitä on yhtäältä työllisyyden parantaminen esimerkiksi sen tyyppisellä veroratkaisulla, että alle 1 000 euron kuukausiansiot tehdään verottomiksi. Sillä saadaan esimerkiksi nuoret työttömät kenties tarttumaan lyhytaikaisiin työsuhteisiin, joihin ei tällä hetkellä kannata ryhtyä. Kiitoksia. Ja sitten Johannes Kosken lyhyt puheenvuoro. Sitten mennään yleisökysymyksiin. Ole hyvä. Joo, tästä työurien pidentämisestä tärkeintä on saada työttömiä töihin. Ja tämä hallitus on esimerkiksi täällä Hämeenlän seudulla pudottanut viime vuoden 5,4 vähän reiluun 3,6 miljoonaan euroon työllistämisrahat, joita tarvitaan välttämättä pitkäaikaistyöttömyyden katkaisemiseen ja nuorisotyöttömyyden katkaisemiseen. Eli nyt on kaikki rahat jo tässä vaiheessa huhtikuun alussa käytetty tältä vuodelta. Että on hyvin lyhytnäköistä politiikkaa, että näitä keinoja, joilla työttömyyttä todella pystytään katkaisemiseen ja luomaan edellytyksiä pysyville työllistymiselle työmarkkinoille, niitä leikataan tämmöisenä aikana, kun massatyöttömyys on edelleen runsasta. Kiitoksia ja sitten mennään yleisökysymyksiin.